Se oli tosi iso lehmä. Olet keräilemään sun rajujasi laatikkoon. Leikäsitkö se rintakarvat? Mitä rajuja? Se on kutittaa ne. Jonkin verran osaa. Sami, ne oli hieno. Ne oli miehekkäät. Ja ne kasvaa takas. Ne oli miehekkäät, Sami. Vittu. Välillä on parempi. Ei. Ne ei yhtään tykänne. Mä tykkäsin, kun oli karvoja. Täällä on mies, se on mies. Täällä on kunnolla mies. Pitäisikö siirtää pois se kaikki kama? Pitäisikö imuloida tästä kerran silloin? Joo. Joo, mutta ei vielä, koska mä ensin niin kuin näin, tää. Tähän kaikki ja sitten takaisin tää. Joo. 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 All right. Ei vielä, ei vielä. Mulla tuli itse asiassa metodinen lotto. Mä muistan kerran, mä olisin tämän päälle. Lotto tuli tästä vuodesta. Mulla olis kattomaan. Haluatko nähdä sen uudelleen? Patricia, minä suoristamassa sen tukka, se on Hermes. Tässä on tota... mä mietin kumpi oli kumpi. Tässä on tota Juuri. Tässä on Mariela. Mä haluan kans he lukea. Tässä on Baby Cat. Tässä on Rob. Tässä on Tom. Tässä on Patrick. Ei kun Patrick on tässä, tässä on... Tom laulamassa. Onko se tässä on Tom uudestaan laulamassa, tässä on minä. Onko kaikki pitänyt itse vai kuka nämä? Sinä olet pitänyt kuka nämä? Tämä piirsi, Tom piirsi nämä ja sitten ja tämän. Mutta Mariela kukaan täällä, se piirsi niin kuin tämän. Yes. Tässä on Suomen lippu. Filippiinien lippu. Joo. Aurinko ja... Tässä oli 8 sädettä merkkaamaan jotain jokaista provinssia ja 3 tähtiä merkkaamaan isoimpia saaria. Ja sininen ylhäällä merkkaamassa rauhan aikaa. Mitä se punainen merkkaa? Sota. Ne sväppää sen päikseen, jos niillä on sotatila päällä. Ne oli tosi paljon. Ne oli Amerikan alla ja sitten oli tota... Italian. Vai Espanjalla? Espanjalla, joo. Espanjalla ja USAlla, joo. Joo. Oli. Hei, voisitteko se pidättää Sampoa? Mitä pyykätä? Mitä sä haluat tehdä sun? Robin. En tiedä. Raiskata. Mut mitä täällä lukee? Love, Kätlin. Mä muistan, kuka tämä on mulla kirjoittu. Joo. Tämä on Baby Cat kirjoittu. Sen nimi oli myös Kätlin. Mut mä en tiedä, kuka tämä on kirjoittu, kun tässä on nimeä. Ja sit mä en ymmärrän, no tässä... pari sanaa, mikä parta? Save, onks tää save? Sir, palvelut inspiraation lähteenä, vaikka siinä ei olekaan sitä lähdettä, mutta palvelut, et ainoastaan palvelut inspiraationa, mutta myös teit vaikutuksen, joka kestää ikuisesti. No, mä nähdään pian. Mitä inspiraatio? Mä en niin, inspiraatio, tällainen motivaatio. Muusa. Niin luovuuteen liittyy inspiraatio. Hermes on suorastaan runoillut. Sitten tuli sen kukkapensan kanssa siitä. Pojat yritti pitää mua kiinni, kun kätmään pyörtyis. Eli siellä takaa, nyt sä pyörit mut. Okei, pyörry 2 kertaa. Pyörrykkä. On Patrick. Tää oli tosi hauska tyttö tää Patrick. Tää teki tukkamaan. On Patrick tytön nimi? Ei kun Patricia. Mä ajattelin, mitä? Aha, kiitoksia voitosta. Missä ruo? Niin kuin ne sai tavalla voiton. Mä menin valitsin niitten tavan ja lopuksi. Aivan sen lopuksi, aivan. No. Koska ne sai ruokaa ja kaikki. Yes. Se on Mariella. Mitä tämä tarkoittaa?
aarre. Aarre. Tai tässä tapauksessa pitää lähellä sydäntä, niin sitten niin kuin arvostaa suuresti. Mikä tuo treseur? Niin, se on aarre, mutta aika jos sitä on, käytetään niin verbinä, niin se on tämmöinen arvostaa suuresti. Sillä niin kuin Lord of the Ringsissa on se sormuksen. No ei nyt ehkä ihan sellainen, mutta vähän sinne päin. Siinä sanotaan my precious. Muista, että oli tosi kiva yllätys, en mä tiennyt. Ne oli kaikki toisessa suunnassa välillä käymässä. Mutta miksi sä pidättelee mua niinku makkaris? Ei niin. Makkaris kuin olohuoneessa. Kuka ei yritti niinku pitää mua siinä kiinni? Sitten taas joku lähti pois ja joku. Mä huomasin, että me jotain tekemään, mä en halunnut pihautua. Selvä. Eikö takki? Haluatko säkin katsoa vielä? Mä oon mielestäni. Oliko se tosi kiva? Joo, niinku ei ihan muistaa. Mitä tämä tarkoittaa? Saatko se selvä? Se ei ole ainakaan englantia. Niin ei olekaan selvä. Ne paikallista kieltä, joita joudut sitten mitä kysymään Facebookissa. No ne kirjoittelee niinku toi näyttää ihan kanjeelta. Siis normaali japanin merkeiltä. Voi olla, koska tuo juuri se asuu Japanissa. Asuu juuri Japanissa. Puhuksi Japania? No joo, jotain muuta. Vähän siistiä. Joo. Mut sä et osaa myöskään Esa Japania. En osaa Japania. Mun unelma on lähteä Tokioon. Voi vaan tehdä valistuneita veikkauksia näistä harakan varpaista, että mikä missä näyttää Japania. Missä juuri asuu, kun mä tiedän. Joo. Sitten babycat on Espanjasta. Onko? Joo. Voi vitsit. Sitten no Hermes on jenkeistä, mut se muutti takaisin. Kuka se Itävallasta on? Rob. Rob, niin Rob. Sulla vasta tulee heti Suomen. Siinä on lyhyempi matka. Joo, menettäkö. Onko sitä ollut tarkoituksella vai mistä se on? Se oli mennyt. Ne oli laittanut tällaista niinku klitsuja tällaista, että ne olipa laittanut sen kiinni. Sitten se oli vähän sotkeutunut. Japs. Mariela on siinä sotkeutunut, niin kuin huomaat. No. Mut hyvin on piirretty. Anime-tyyliin. Tai manga on kai. Manga, joo. Enemmän kuin sinulle animaatiota. Kuka tän on kirjoittanut? Tämä teki Mariela. Joo. Ne kaikki niinku katsoi, että onko sulla oikeasti omat silmät tällaiset, katso, kun se on kaikilla tummat. Ja sitten aurinko paistoi, ne näytti tosi no, sinisältä. Esimerkiksi Espanjan sitä valossa ne on niinku nähnyt vaaleita ihmisiä tai jenkeissä. Olisi silti tosi yllättyneitä, niin, vaikka ne niinku jotkut. Osa paikallista ei varmaan matkustellut edes missään. Niin totta, siellä oli myös paikallisia. Suurin piirtein vaan turisteja, joita on saattanut nähdä. Niillä ei varmaan mennä tölläämään sillä vierään. Mutta siellä ulkomaissa aika paljon asui Filippiinille. No ainakin käti kertoi, mutta se kyllä totesi, että ei se välttämättä hengaile, tai paikalliset ei hengaa niiden kanssa, että, tai aloita keskusteluja. Sitten jos on pari filippiiniläistä samassa paikassa, niin sitten saattaa tarina lentää, mutta että filippiläinen turisti kombinaatio, niin sitten ei välttämättä todennäköisesti olla hiljaa. Niin. Mitä, kuka tuo? Rob. Niin onkin joo. Se Itävalta on niin hauska. Niin se oli puoliksi Filippiin. Joo. Se on niinku vaale ihan, mutta tosi tummat silmät. Ja sit se kaljuntuu jo nyt tässä vaiheessa. Minkä ikäinen? Se on 22. Se on niin hauskaa se ainakin. Se oli niin hyvä. Niin sitten jotkut ihmiset on niin hauskaa ja kaikki mitenkin ne selittää jotain tarinoita. Tosi hauskaa. Ei muodosta se myöhemmin. Joo. Elikkä ei. Ei mulla on oikeesti. Puolen tunnin päästiin mulle heti kun saa siivottua tän. Ei se ole vaan jaha.
Eikö se ole hyvä? Joo. Tarkoin, jos olet vähän jumuroida entäs. Varmaankin piakkoon. Hä? Varmaankin mitä piakkoon sitten edes jumuroidaan. Mulla on suoristusrauda. Mä suoristin Patrician tukkaa. Kamat on kasassa. Niin kuin tästä on suoraan. Mä oikeasti suoristin sen tukkaa. Se oli tosi kihärpäinen. Meni se hiukset suoriksi sitten. Joo. Mut sitten mä menin tehtäväalueelle ja siellä oli kostea ilma. Siis niinku siellä oli ilmastointi. Se oli hetkemässä taas kiero. Oi joo. Mitä sä laittaa tänne? Kotona. Kotona. Joo, onkin tärkeä se paikka. Se on hyvä muisto. Pitän tallesta